Moikka! Me K1-katsastajilla otetaan ALS Ice Bucket-haaste vastaan. Tuemme rahalahjoituksella Suomen Lihastautiliittoa ja niiden ALS-taudin tutkimusta. Sä voit osaltasi vaikuttaa lahjoituksen suuruuteen ottamalla haasteen vastaan. Kurvaa katsastamaan autosi K1 asemalle. Me annamme sulle ämpärin ja myös täytämme sen. Mutta tällä kertaa ei jäävedellä, vaan palkinnoilla, joita voit voittaa pyöräyttämällä K1 onnenpyörää. Jokainen pyöräytys lisää hyväntekeväisyyspottiin 10 senttiä. Täältä pesee K1 jäävesihaaste.